Matti Järvinen, 5-1 voitto Kärpistä. Se oli tänään kaikkinensa aika vahva esitys meiltä. Joo, ihan loistava henkinen valmistautuminen oli tänään ja kaksi viimeistä erää, niin ihan suvereenia peliä, että se oli loistava. Melkoinen tasonnosto lauantaista, taisi olla puhetta sen S-pelin jälkeen joukkueen kanssa, että tänne pitää iskeä vähän paremmin. Joo, kyllä siinä puhuttiin ja se on ihan totta, että ei tässä sarjassa vajalla latauksella pärjää, niin se nähtiin silloin ja nyt korjattiin se ja se on hyvä joukkueen merkki, että näytettiin. Tuossa ennen peliä kuuntelin Sityä, kun Pomojanen sanoi, että siellä Porissa jäätiin tunnetasolla 2-3 napsua Sistä, niin oliko se nimenomaan tänään se tunnetason parantaminen se, miksi voitto saatiin? No olihan se isossa roolissa ja sitten tuossa onnistuttiin hyvin muuttaa vähän puolustuspeliä eka erän jälkeen, kun kaveri pelasi hyvin hyökkäysalueella, niin käännettiin sitä vähän erilaiseksi ja se toimi sitten 2 erää loistavasti. Kärpät on varmistanut jo runkosarjan voiton, mutta mistä se sun mielestä kertoo, että 4 ollaan tällä kaudella kohdattu Kärpät ja voitot meille 3-1? No tietenkin hyvä juttu, jos kärkijoukkuetta vastaan pystytään tolleen pelaamaan ja kyllä se tietenkin kertoo, että on valmistauduttu hyvin niihin peleihin ja sille nyt pitää valmistautua kevättä kohden joka peli. Sut valittiin tänään ottelun parhaaksi pelaajaksi, tehot 1+1 ja todella näkyvässä roolissa, niin oot varmasti aika tyytyväinen tänään omaan suoritukseen. Joo, oli ihan hyvä 60 minuuttia, että ei mahtunut paljon huonoja vaihtoja, hyvä oli. Tänään myös tuo ylivoima alkoi toimimaan, niin millaisilla asioilla sun mielestä tänään ne pari YV-pussukkaa tuli? No ei siinä mitään kärmekkeittoja tarvittu, että kiekko maalille ja tietenkin on tuossa niin kuin hyvä alkio ollut, että nyt sit lyötiin vielä vähän lisää siihen, niin saatiin noin maalit ja ei se auta kuin tehdä hommia sen kanssa, niin sitä kautta ne maalit tulee.